Moi vaan kaikille, Mikäläinen on Master. Tänään me pelataan vähän Minecraftia, Mineplexissä, me pelataan Hunger Gamesia. Ja kittinä tuttuun tapaan jälleen Beast Master, että me saadaan koiruli messiin. Jos se vaikka haluaisi auttaa meitä vähän se tällä kertaa. Tai jollain kerralla. Ihan sama. Nytten otetaan tosta toi chesti ja sillä lähdetään tosta vasemmalle takavasemmalle. Poistetaan takavasemmalle. Sieltä. Ei, mä missasin just sen tärkeimmän. Voi ei. Mikä kauhistus. Nyt lähdetään tästä näin, tsekataan nopeasti, onks tänne. Täällä on testi. Täällä on kaksi. Hyvä, sieltä me saatiin semmonen. Mä haluun noi kiitos myös. Otetaan tosta myös tuommoiset. Sitten lähdetään tämän tyypin perään. Mä saan sen kuulomaan. Näin. Näis. Silloin oli kompassi, eli tää oli tosi hyvä. Tosi hyödyllinen tappo. Kannatti ottaa. Sitten lähdetään tästä tänne ylöspäin. Tai no oikeastaan hetkinen, mehän... Ei kun joo, tätä kautta sinne mennään, joo. Oho. Ainakin toivottavasti, mä en ihan tarkalleen muista, että... Tää mappi on vielä vähän outo minulle. Tuolla on jotain väkeä, mä voisin mennä sinne. Vaikka se näyttää vähän ikävästi tiimiltä. Oho, kato. Niin mä menen silti tänne. Koska mä haluan päästä niinku tonne alueelle. Ei se oo tiimi. Täällä on vaan joku yksi mies. Mä tuun mun koiran kanssa ja pieksen sut. Äläs koitakaan. Silloin on kivimiekka, mä haluan tää tapon. Dogi! Dogi! Kiitos! Ui, anteeksi, mä löin sua vähän se. Ei oo, älä ole vihainen. Okei, nyt kuuluu jostain, kuuluu ikävästi ilotulitteita. Missä se bovi on? Siis mulla... Se bovi muuttui just kivikirveeksi. Okei. Mä oon melko 100% varma, että se bovi muuttui just kivikirveeksi. En tiedä, mitä tossa tapahtui. Mut siis mä halusin tonne noin. Tämä oli se paikka, minne minä halusin hakeutua. Koska mä muistelen, että täällä oli ihan kova meininki. Täällä oli menua ja meininkiä. Ja näkää chestiäkin. Mehän saadaan tosta noin fulli setti armoria. Vielä kun olisi vähän parempaa armoria, niin tykkäisin vähän enemmän. Mutta täällä on ainakin paljon chestiä. Juu. Kelpaa, kelpaa. Ja hei, mulla oli tommonen kypäräkin, mitä mä en tota huomannut. Sieltä saadaan. No, noin kirveet voidaan pitää, ne on ihan yhtä tyhjän kanssa, kun meillä on kumminkin tää kivimiekka. Mennäänkö näitä taloja alkaa jokaista erikseen lähteä? Miksi mun kompassi ei muuten ole tuossa? Lähimpää tyyppiin on 45 blokkia. Mä voisin mennä niinku tonne noin. Ja se on tuolla meidän alla se tyyppi. Joo, se on tuolla. Mä en kyllä tonne ole mitenkään menossa. Mä en oikeastaan mitenkään pääse sinne. Jaa, tää oli niinku luutattu jo. Vai pääsinköhän mä jotenkin näppärästi sinne sen kimppuun? Ei, niin mä ottaisin siis niin paljon damagea, että se ei olisi edes vörtti. Ei olisi yhtään vörtti. Voisin lähteä niinku jopa tänne suuntaan. Tai sit mä lähden niinku sen tyypin perään. Vähän niinku kattoon, että... Jos mä vaikka saisin sen. Siellähän se on vieläkin. Ah, se hyppäs alas. Hypätään perään. Oho, mä just melkein hyppäsin vahingossa. Onneksi mä oon alhaalla. Mullahan on vissiin arroveitakin. Nice. Saatiin hyvin pisteltyä. Ensiksi vähän miekalla ja sitten lopeteltiin se bovilla, niin se oli tosi hyvä. Siitä saatiin yksi aironi. Täällä on muuten joku toinenkin mies vielä. Mennään tappaa vaan tääkin. Silloin iron miekka. Ja se ei edes nähnyt mua vielä. No nyt se näkee. Ja mä pääsin hyvin selkään. App. Menetkö? Koira! Se on varmaan aika lovit jo. Outplayed. Mennään ensiksi ottaa ne kamat täältä, ellei se äskenen tyyppi ottanut niitä kaikki. Okei, eli se otti ne kaikki. Heiko hetkinen, mä taisin saada in... No en tiedä. Mennään katsotaan meren pohjasta. Ei vaan hukuta tänne, niin hyvä. Siitä tuli aika lailla kaikkia. Mä sain sen iron miekankin. Sitten noustaan ylös ja lähdetään tonne subdropille. Toi oli ihan nice. Päästäkö nyt ylös? Kiitos. Otetaan toi mun päämiekaksi ja se on aika lähellä toi subdroppikin. Tää menee nyt tosi hyvin. Olisiko mulla jotain parempaa ruokaa vaan vähän? Heitten kengät muuten vielä saadaan. Mä en tiedä, että olisiko siellä ollut parempaa kamaa. En tiedä. Eikä niin paljon nyt. En välitäkään. Ei hetkinen, miss... se on tuolla. Voi harmistus, koska tonne on melko pitkä. Se pitää kiertää tuolta vuoren ihan toiselta puolelta. Että tonne pääsee. No, mutta ainakin me tiedetään, että se on siellä. Nyt kun vielä löytäisi enchanting tablein. Niin se olisi niinku tosi hyvä juttu, koska me saatais tästä parempi kuin timanttimiekasta. Ellei sieltä sit löytyis timanttimiekkaa, me saatais entsatattu se.
Se olisi kyllä niinku tosi hauskaa. Enää on 3 tyyppiä jäljelläkin. Tai siis minä plus 2. Toivottavasti nää ei ole tiimi. Se lagaa taaksepäin näköjään. Toivottavasti toi jo kumpikaan niistä ei ole ymmärtänyt, että täällä on tämmönen. Sitten me oltaisiin ensimmäisiä. Tänne varmaan pääsee jotain toistakin kautta, mutta on niinku ainoa semmonen varma tie, mitä mä tiedän. Ei täällä ainakaan näy olevan ketään muuta, ellei ne ehtinyt lähteä tosi nopeasti. Tää ei todellakaan ole mikään legitti tie, koska tää on... No ehkä me vaan blocklitsataan tästä. Onko tää ei näkään toimi? No joo. Tuolta pääsee aivan. No hei, me saatiin... Pertti, mikä on yhtä hyvä kuin meidän miekka. Mä en tiedä, ehkä me käytetään. Kyllä me otetaan se käyttöön. Ja täällä on joku tämmönen. Älä ole trappi. Kiitos. Tosiaan mä olin näkeminäni niin jonkun nimen täällä äsken. Joo, ja näin vieläkin. Se on tuolla alhaalla. Okay, ne ei ole tiimiä, toisella on tosi huonoa kamaa. Voinko mä aloittaa jo DM? En näköjään vielä. Mä en tosta tosiaankaan halua mennä alaspäin. Joo, Enchanting Table olisi semmonen tosi kova juttu. Harmi, että mä en tiedä yhtään nyt missä semmonen on. Miten, muuten nyt mä voisin tutustua tää. Joo, tänne pääsee täältä. Mä en oo tiennykään. No nyt mä tiedän. Ensi kerran sitten. DM voi aloittaa nyt. Kuit, se oli just se, ketä oli äsken tossa. Jaa. No sit tää on niinku 1v1 nytte. Siis miksi disconnectaskohan se, tai siinä niinku lagaskohan sillä, mä en tiedä, koska se tuli vaan, että kuittia se vaan seisoi paikallaan siinä. Ehkä se niinku ymmärsi, että se ei voi voittaa meitä. En tiedä. Harmi, että mulla ei oo bovia siis onkea, mä en voi vetää onkikomboa. Teekö me pärjätään? Mä luotan Perttiin. Hyvästi tahrolle. Tää oli vuoden paras vitsi. Olisikohan täällä enchanting table? Nope. Ei ole. No yleensä mitä mä oon huomannut täällä enchanting table, niin ne on ihan niinku avoinna näkyvillä, mutta ne aina vaihtaa paikkoja, mikä tekee siitä melko ärsyttävää. Et niinku jos sä kerran se pelissä löydät, niin sit se saattaa olla toisessa paikassa, toisessa pelissä. Mut on se myös ihan hyvä silleen, niin en tiedä. Mä kyllä tykkäisin enemmän, että se olisi niinku aina tietyssä paikkaa mapissa, että sit sinne niinku osaa hakeutua. Mut en sit tiedä. Joo, deathmatch alkoi. Okay, silloin ihan hyvää kamaa. Mutta ainakin tällä kertaa mä näen sen. Jaa, liian matala. Joo, nyt mä näen sen. Miten koittaa näyttää tiimimerkkiä? Onko se tosissa? Miksi sä bovaat mun koiraa? Jätä buffe rauhaan. Onko nyt mut loppu arrovit? Onko se veti sienisoppaa, eli aluksi me juostaan, koska sillä on regeneration. Sitten sen jälkeen me laitetaan meidän koira sen kimppuun. Ei, me tapetaan se. Miksi ei ota hittiä? Hyvä dogi! Go dogi! Paljon sulla on sitä sienisoppaa? Dogi! Oh! Mun koira teki siihen ihan hulluna lama. Mun koira veti siihen kunnon kombot. Mut hei, nyt oikein paljon kiitoksia kaikille, jotka katsoitte. Jälleen kerran yksi voitokas ottelu. Hunger Gamesia. Mutta jos tykkäsit, niin tosiaan muistakaa, että tykkäsit tällä kanava. Jos ette ole vielä tehnyt, me nähdään joskus tulevaisuudessa, että siihen saakka se olisi. Moi moi! Moi!